Ei tähän. Ää, menee tähän. Mä postelen. No voi vittu, kai se on pakko itekin maistaa. No ihan sikahvi. Tää ei enää pahoja. Ei oo. Ykimme. Eikö ihan oikeesti, ei enää oo paha makuisia. Siellä lähet. Okei. Okay. Siinä on nyt tämmönen jonkunmoinen toukka. Mikä tää lieneekään? Onks täällä joku nimi? Tää jauho. Joku jauho. Mato, toukka, joku ihmeellinen. Joo, ok makuinen. Ei huono. Kitoitään vähän seuraavasta kupista. Siinä on jonkunmoinen heinäsirkka tai vastaava. Eikä tääkään mikään. Tää on itse asiassa ihan hyvä maku siinä. Millähän nää nyt oikein maistuu? Nää on vähän niinku sipsejä. Joo. Niin, nää on oikeesti nyt taas näitä kun ennakkoluuloja, että vittu tämmöset tötökät maistuu pahalle. Tää on härskin näköinen kyllä. Ei varmasti normaalisti tulisi mielellään suusta laitettua, mutta tota... Syödään pois. Maistuu nyt ihan... Ei nää huonoja oo. Tappeleita. On tappeleita. Juustonaksuja. Juustonaksuja. Mikko tietää. Ei mut ihan oikeesti. Tää on ihan aika hyviä. On. Mitä helvettiä? Tässä me ruvetaan saatana hyöntää syöjäksi. Tälläkin on vittu jumalauta jalkoja enemmän kuin meikäläisen. Mikä tää on? Kai täällä joku saatana nimi on, mut... Syödään pois. Hyviä nää on. Oho. Mitä helvettiä? Mitä nää on hyvin? No. Jopa semmoista, mutta ihan vittu hyvä maku. Mun mielestä on ne, mitä ne kerää sieltä lehmäpaskakasoa. Ai vitsi, pitää ruveta itsekin liikamaan lehmäpaskoa. Katsotaan, vittu hyvä maku siitä. Tuommoisia. Totta kun aikaisemmin oli näitä sirkkoja, niin mitä tuli maisteltua, niin tässä on nyt näitä elossa olevia. Sitten kun ne otetaan tästä nämä poikkee, niin sitten ne paistellaan tuolla takana. Semmoiseen kuotiin, että ne on tossa syötävillä. Nam nam. Oho, okei, nyt meillä on pussillinen 20 patilla ostettu tämmösiä heinäsirkkoja ja, tai itse asiassa mitä tää nyt olikaan sirkkoja ja sit siinä on noita erilaisia toukkia. Meillä oli jotain silkkitoukkia ja sitten näitä heinäsirkkoja. Tämmönen pien pussi. Maistellaanhan tää. Ei näissäkään mitään lukaa ole. Nämä on ihan syötäviä. Kannattaa unohtaa ennakkoluulot ja maistella.